Tässä nyt tällä viikolla tullut taas 16 autoa ja tekemistä näiden parissa riittää, niin ei taas ei tekee niin paljon sitä taas omaa autoa. Tää hoitaa, tää saada vähän ajantasalle hoidettua näitä myyntiautoja. Mä oon nyt aamuisin taas näitä väsännyt ja eipä tässä oikeastaan muuta kuin nyt taas hommia kimppuu. Joo, muistin tossa, ettei Jere ookaan vielä töissä, kello on 4.58 ja ei tästä oikein työntapua saanut, mutta eiköhän tästä omi voimia jakseta jatkaa. Siinä on kyllä hyvällä kokonaisuudella imppu. Siihen on isketty teiniä alustasarja alle ja nuo kultaiset Japanracingin vanteet. Ne on kyllä maukkaan näköinen peli. Katsotaan, mulle tuli tosta paketti. Tilasin ton vaihdekepin nupin ja sit tosiaan käsijarrukahvan sen nupin. Niin katsotaan minkälaiset sieltä tuli. Joo, kurkataan. Mä toivon, että tää ei oo musta, koska mä tilasin violetin. Kyllä se ihan violetti on. Siinä oli vaan paketti. Paketti oli mustalla, mutta violetti nuppi on. Nää näyttää kyllä hyvältä. Käsijarrukahvan nuppi ja sitten adapteri siihen vaihdevipuun. Käydään viskaseen ne kiinni tossa ja katsotaan miten istuu auto. Tästä tosiaan meni, soitin sitten tohon Crowniin ja laitoin tuon pioneerisoittimen tohon. Ja mä sovittelin tossa tänä aamulla, että jos tekis tohon tommosen paneelin ja siihen tulisi noin lisämittarit, niin laittakaa ihmeessä kommentti, olisiko se tälleen cleanimpi vai että ne olis kaikki täällä päällä. Laitetaan tosta ensin tommonen. Saadaan sitä vasten se kiristettyä. Toi tonne pohjalle. Sitten itse nuppi tohon päälle. Nyt olisi toi vaihdekepin nuppi tossa paikallaan ja ai vitsi, tää on kyllä hyvä tuntunen. Paljon parempi se, mikä mulla oli tossa Breviksessä. Ja sopii sit tosiaan hyvin teemaa tossa penkkien värin mukaan. Ja laitetaan sitten tää nuppi. Kokeillaan, jos se menis tuohon. Joo, tää käsijarrukahvan nuppi. Tää on liian paksu tohon, toi mahut tohon. Ei oo paljon sitä kiinni, mutta silti jonkun verran. Olis kyllä mukava saada toi tonne kiinni. Ois kiva yksityiskohta sitten siinäkin. Se mikä tässä oli, niin oli semmonen krominen. Niin jos sais sen pois ja sais tän siihen tilalle. Mä otin tosta ton käsijarrukahvan kokonaan irti. Se mitä mä ton kahva kanssa on tehnyt, mä näytän tosta noin. Eli mä muokkasin tätä käsijarrukahvaa nyt sen vertaa, että mä otin tuolta tommosen metallitapin pois. Ja sitten ihan snadisti porasin metallirunkoa tuolta sisältä, että tää tappi mahtuu menee tonne sisälle. Ja nyt se mahtuu sinne sisälle kunnolla. Ja seuraavaksi mä sen vaan käytännössä kiinnitän paikalleen. Tää ei niinku kummasemmin tossa kiinni ole, tohon tulee toi vaijeri kiinni, 2 pulttia tuolta sivulta ja sitten vaijerin kiinnitys tänne 2 pultilla. Sitten tuolla maton alla on noin sivukiinnitykset tuohon kardaanin tunneliin, niin ne on kiinnitetty ja nyt se on tossa paikallaan. Seuraavaksi mä laitan sitten tuon keskikonsoli tuosta päälle. Siihen pitää vielä laittaa semmonen jousi, että käytännössä kun mä sen tänne ylös vedän, niin se jousi työntää tätä tuohon ylös ja lukitsee sitten ja painamalla se vapautuu. Sitä jousta ei siellä ollut, mutta mä sen jostain hommaan. Se on käytännössä sitä varten, kun tällä on varmaan vedetty kylki edellä, niin sieltä on otettu se jousi pois. Niin se on helppo vaan näin vetästä. Mut tossa sen saa lukkoa noin. Mut näyttää kyllä mun mielestä hyvältä ja sävy osuu niin hyvin näiden penkkien kanssa, että ei olisi parempaa löytänyt kyllä mistään, että kyllä nyt kelpaa. Mä tosiaan tein silloin sen väliähdittimen flektin tohon kiinni ja siitä mulla jäi sitä alumiinilevyä, kun mä noin reijät leikkasin. Tein sit ylimääräistä palaista tohon mittaritelineen. Eli mä ajattelin, että se tulisi tohon. Toi 3-millinen alumiinilevy ja se on teipattu. Eli mä leikkasin sen muotoon ja eilen illan se himas teippasin ja sovitan sitä nyt tohon. Mä laitan sen tosta paikalleen, niin katsotaan mitä se istuu. Mun mielestä se on paljon siistimmän näköinen, kun ne on tossa, kun et ne on erikseen kaikki täällä. Tosiaan ahtopainemittari löytyy tuolta ja se saa nyt alustavasti vielä olla siinä. Nää kulahtaneet paneelit, ne mä tuun vielä hiomaan ton pinnan ja mä ajattelin, että vois teipata tuolla samalla kuosilla, mitä tuokin on. Kaikki noi oves olevat, toi paneeli, tuo tuosta.
täältä. Niin tota, sama kuosi, niin sopii sitten hyvin. Kyllä se oma silmään istuu paremmin tonne. Joo, mä tässä nyt laitan tota penkkiä paikalleen. Mä tuon selkänoja tohon laitoin. Vedin vyöt tosta. Hattu hyllyy mulle ei tässä oo, koska sitä ei ollut tullessaan. Pitää katsoa, löytäisikö jostain eBay kautta tai en tiedä mistä hattuhyllyn tähän. Mutta tossa oli vyön solki väärinpäin, sen mä äsken siihen käänsin oikeinpäin ja täältä se on irti. Mä laitan samalla nyt noin vyön kiinnitykset tänne paikolleen ja sitten itse vyön siihen kiinni. Ja sitten kun mä laitan sen penkin istuinosan, niin sitten on vyöt aika lailla sinne laitettu. Eli vyöiden mukana tuli tämmöset, tää takapenkivyö, mikä tulee, niin toi alakiinnitys tulee tällä. Toi käytännössä ruuvataan tonne alkuperäiselle paikalle. Ja sit se vyö tulee täältä sitten tänne, joka tulee sitten hartioiden yli ja kiinnitykseen. Ruuvaan ton tonne paikalle. Se on nyt sinne kiristetty ja penkkien alapultit tosta vielä paikalleen. Yhteensä tota 4 kappaletta, niin ne tulee tonne runkoa kiinni. Eli tossa on nyt kuljettajan turvavyö kiinni ja tähän tulee sitten toi toinen kiinnitys. Toi pultti tosta nyt niinku irti ja siihen tulee kans tommonen lenksu. Eli pultti vekee ja tohon vaan toi paikoilleen ja sama homma siihen, eli kiristetään se siihen kunnolla. Hyvä, että otti ne tummennukset pois, niin näkeekin jotain. Mutta tää tulee sitten ihan niinku tohon kiinni ja tonne tulee vielä sokat paikalleen. Elikkä tosta vaan niinku sokka läpi. Noin. Toiset puolet vaan taivuttaa. Vedän se tommoseen L-muotoon. Ei se siitä mihinkään lähde. Kaikkiin muihin kanssa. Kaikki noi vyöt nostin nyt tonne hattuhyllylle. Seuraavaksi mä sitten imuroin täältä kaikki sitit pois tuolta penkialta ja laitan istuinosan sitten paikalleen. Noi pujotetaan tonne alle ja sitten painetaan tuolta kiinni. Alkuperäiset turvavyöt mä jätän paikalleen, koska jos takana on esim. Penkku, turvaistuin tai joku kyytiläinen, niin noi hartiavyöt saa sitten tonne jalkatilaa ja voi käyttää normivyötä. Nyt tässä niinku takapenkki paikallaan ja vyöt on nyt tossa maassa. Niitä penkin kiskoja mä vielä oottelen, että sais ne penkit sitten kiinni, haluis senkin niinku valmiiksi. Ei jaksa tuohon apparipenkkiin lähteä modamaan siitä alkuperäisestä kiskosta, mitä mä tähän tein, koska se on ihan turhaa, kun mä vaihan se kumminkin siihen. Niin tota, se ei oo nyt kato millään kiinni tossa. Persin oikeestaan. Nyt tää on niinku laitettu paikalleen ja seuraava homman kimppuu. Benku, onks kaikki hyvin? Joo. Mitäs teet? Tää vuosi rupee lähenee loppuun ja mä ajattelin, että voitais ottaa semmonen video vielä, jossa te esitette kysymyksiä ja mä koitan saada Inkan myös mukaan vastaamaan niihin. Ja ota ihmeessä Instagram-tili haltuun, jos et ole vielä ottanut. Löytyy samalla nimellä Premset Mods. Ja tota, mä laitan sinne kyselyyn, niin voitte laittaa sitten kysymyksiä sinne tulemaan ja niiden pohjalta tehdään sitten video. Niin, haluatko sitten Inka innokas vastaamaan? No, God, please, no! Sieltä pitäisi todennäköisesti vielä tämän vuoden loppupuolella tulla mun oma käyttöauto. Sen pitäisi arvioidusti olla 19. päivä tätä kuuta satamassa. Ja sit kun se auto saapuu, niin tsekataan vähän, että minkälainen peli sieltä tuli ja minkä näköinen. Voitte myös veikkailla tonne kommenttikenttään, että mitä veikkaatte, että mikä auto sieltä tulisi meikälle käyttöautoksi. Ja tota, tää video on nyt aika lailla pulkassa ja mä kiitän, kun jaksat katsoa tämänkin videon. Me nähdään taas ensi kerralla ja se on tältä erää. Morjes! Mitä veikkaat, mikä auto sieltä tulee Japanista? No ihan... Mikä oranssi BB? Ei tuo oranssi BB. Arvaa uudestaan. Yksi arvaus vielä. Honda SMX. Ei tuu Honda SMX. Mikä vielä? Okei, yksi kerta vielä. Mikä vielä? Toyota Brevis. Ai Brevis. Sun. Morjes.